enää linnassa Jennin ja Salen kaa. Jos on ulkona, varmasti paleltaa. Mikä sen parempaa, kun itsenäistä Suomea yhdessä rakentaa. Teema, teot ja työt, jaksakaa pakertaa, vaik välillä masentaa, Tiskin homma on niin vaikea, ei tiskaaminen. Mutta semmonen työ, missä minun pitää palvella asiakkaita. Tuotteet ja painaa numeroita ja pakkaa pussiin asiakkaiden edessä. Tämä paikka oli lehdessä ja minun pää oli silloin vedessä. Koska en halua enemmän asiakkaita, sitä minä en voi ilmaista. Koska saisin potkut, jos valitan valitettavasti. Tästä työstä minä välitän, mut en todellakaan hallitse. Olen ihan tajuton, en edes tiedä mitä minä teen oikein. Ha. Ja pomo kattoo mua niinkö, mikä sä oikein seisot siinä ja hengailet. Kato tota naista, kato tota naista. Miten hän kävelee? Isot tissit heiluu, isot pyllyt poppii. Isot tissit heiluu, isot pyllyt poppii. Kato tota naista, hei kato tota naista. Hei kato tota naista. Miten hän kävelee? Isot tissit heiluu, isot pyllyt pomppii. Isot tissit heiluu, isot pyllyt pomppii. Hei, ehkä minä voin saada vakituinen paikka tästä. Mutta mama ei vastaa siihen ja sitten yhtäkkiä puhelin soi ja hän pitää vastaa siihen ja hän menee huoneesta pois äkkiä, vaan juoksee pois yhtäkkiä. Ja se oli varmaan semmoinen merkki, että hän ei halua minua tänne ja hän ei ota minua. Ei valitettavasti, minun pitää mennä jonnekin muualle töihin. Vai olen työtön, niinkö ennen? Ja minun pitää mennä joka viikko TE-toimistoon. Tällä viikolla minä joudun kassalle. Ja siellä alkaa olla ohjaaja minun edessä. Ja kertoo mitä minun pitää tehdä ja painaa oikeat numerot. Äläkä anna liikaa vai liian vähän rahaa. Kato tota naista, kato tota naista. Miten hän kävelee? Isot tissit heiluu, isot pyllyt pomppii. Isot tissit heiluu, isot pyllyt pomppii. Kato tota naista, hei kato tota naista. Hei kato tota naista. Miten hän kävelee? Isot tissit heiluu, isot pyllyt pomppii. Isot tissit heiluu, isot pyllyt pomppii.